Setkan moottoria siinä vähän ostoskärryssä työntelin. Se on siksi tuossa moottoripukissa tuo, kun sitä pystyy nyt pukkailemaan täällä hallissa ja pystyy sivuun sen pukkaamaan silloin, kun tekee jotain toista projektia, kuten souvaria tuossa. Morjesta vaan. Semmoista pientä aloittamisen tuskaa tai oikeastaan semmoista tuumailutaukoa nyt pitänyt vähän ton Setkan kanssa ja vielä pitäisi lukea lisää sitä korjaamokirjaa, lähinnä miten tuo syöttöpumppu, nokka-akseli ja kampiakseli lähdetään purkaa irti. Se ei ole mulle vielä oikein auennut, pitää lukea lisää. Ruvetaan tähän videoon ottaa pois noita polttoainejärjestelmän laitteita, suutinta pois, pakosarjaa ja sitten kantta pois. Saisi kevennettyä nyt tämä moottori, ainakin kannen kunnon, venttiilin kunnot ja päästään vähän männän päältäkin näkemään ja sylinteriputkia ja suuttimien kuntoonkin päälle päin kahtomaan. Minkälaiset pruutat siellä ylipäätään on? Onko niissäkin joku hieno tsekkiläinen tai Tsekkoslovakia erikoisuus? Joku tässä kysyy, että pääsenkö mä tonne alasivuluukkuun käsiksi pukissa. Pääsen. Sinne pääsee tuosta aika nätisti. Ei ole ongelma, vaikka meilläkin on vaikka on tommonen Frankensteinin näköinen tuo moottori kiinni, vai mikä Transforme. Siitä tuli mutta tosi hyvä nimi silloin edellisessä videossa. Se oli niin vaikea nimi, että en mä osaa edes sanoa sitä, mutta ruvetaan ottaa tuota yläkertaa tuosta nyt auki. Tosiaan sitä souvariakin tuossa purin ihan sen takia, vaikka sille en nyt heti teekään mitään, mutta pystyy sitten tuossa ajatushautomossa miettimään, miten lähti sitä souvaria sitten niin korjaamaan. Sen takia otin sen nyt kappaleiksi. Sekä ei ole ihan yksioikainen, miten sen lähtee tekemään. No pitäisi tämä vesiputki saada pois, että täällä on niin hankalassa paikassa nuo pultit ja sehän nitkasti. En tiedä miten nämä vanhuutta on saatu auki täältä nämä. Se irtosi sieltä ja tuokin irtos löyhässä. Se souvarin korjuu olisi kyllä mielenkiintoinen aloittaa ihan niin kuin omasta mielenkiinnostani. Olisi kiva ruveta tekemään siihen niitä holokituksia ja tapituksia. Ja tehdään tätäkin välillä. Täällä on nyt tuo vesiaukaisu. Kyllähän se sitruunahapon tarpeessa on tuo. No nämä pakosarjan pultit, niin jotakin 16 millin johdannaisia. Tässä on sitten 5/8 tuuman. Kuten ei oikein mikään kunnolla käy. Ja lenkkiä ei saa, kun se on kiinni tuossa tuo pultti. Pakko tällä kitapäällä sinne laittaa. Täristellä. Ei kun vääntyy vaan avaa irti. Avaa ei pysy tuo. Lähtee vaan kietoutumaan. Se on tiukassa. Ei, lähtee avaa vääntyy. Avaa lähtee vääntyy. Tuossa on induktiosilmukka, niin sitä voisi kokeilla ainakin tuosta, niin lämmäyttää. Sitten antaa se jäähtyä, jos se säikähtäisi irti sitä ruosteista. Sehän ei välttämättä kannen sisällä ole ruosteessa kiinni, että se on vaan tarttunut tuohonkin. Mistä mä niistä aina tiedän? Kokeillaan tällä sauvasekoitteella vähän lämmää. Tärälläkällä katkaista nuo pultin päät nyt tuossa seuraavaksi, jos ei lähde niin irti. Sitten pitää keksiä keino saada se tynkä irti kannesta. Se tynkä on kyllä sitten helppo lämmittää induktiolla, se antaa jäähtyä, niin se saattaa sitä lähteäkin pois. On, se tuli kuuma. Se teho ei nyt mene tuonne, kun ei saa kunnolla sitä sinne
laitettu. Antaa jäähtyä. Lämmitetään toinen. Se on jännä, että Setorin kansi maksaa melkein 1200 €. Se on näin pieni. Vertaa, että Dextan kansi maksaa 200 €. Ja ihan varmasti nämäkin kannet, mitä myyvää uutena, niin tehdään jossakin Intiassa. Läppöset jalassa valetaan kavuun. Tuohon käryä. Kokeillaanpa nuita, kun on jäähty. Kato, se aukesi. Se pyörähti, kuule, hei. Ihme ja kumma. Pikku lämmittämisellä se lähti irti. Aina parempi, jos ei tarvitse ruveta rälläkällä katkaisee kanttatu. Se aukesi. Tänne oli hankala sen mahtumaan avain. Se liikahti. Se liikahti. Katkesiko se pultti? Katkes. Se jää se tynkä sinne kannen sisään. Täältä lähti pois pultti. Pakkosarja. Tätä minä en tarvitse. Sinne jäi tuo yksi typykkä. Pyöritellään pulttia vissiin pois, niin lähtee tuo metalli sivuun ja lasikuppi auki. On siellä semmoista ruostesakkaa. Heti vaan minikrippiin näitä osia niin osoitteen kanssa. Eli polttoainesuodattimen pultit ja panniot lukee siinä. Vähän sen tippuu sitä polttoa. Otetaan tämä hukkaputki täältä irti. Onko se ylivuotoputki? Paluuputki tankkiin. Mulla on tuolla vaan pahvi, mihin mä paan nämä polttoainejärjestelmän osat säille. Otetaan nyt nuo suutinrungot tuolta pois. No vissiin 4 pienellä pultilla. Pitää ottaa kiinnolla tuo. 4 pikkupultilla. Vaan kiinni. Laitetaan Sevenin käreet sitten sinne. Rohkeasti lähdemme Sevenille. Jos nämä pystyy tuolla mun testerillä myllyttämään nämä käreet, niin kannattaa nyt tuolla testerillä minun tsekata, että onko nämä kunnossa vai ei. Tässä vaan paineet löytää niille kärille jostakin. Joo, hankalassa paikassa. Tuossa on tommonen niinku neliskanttinen mutteripidike. Otin ne pienet pultit pois siitä. Mutta tuo pyörii nyt tuosta tuo
Tämmönen iso mutteri. Lähteekö tää suutin tälleen irti? Eikä ole 4 pienellä. Sieltä tuli kärki pois. Tuo on joku tämmönen kuin istukka. Siinäkin on, tuokin pitää ottaa varmaan sitten poikkeen ja tiivistää. Siinä se on. Se meni aijutus. Otan tosta imusarjan poikkeen, kun tämä ei lähde muuten pois kuin irrottamalla tämä neliölaippa tästä. Se törmäsi tähän tämä suuttimen putken nippa tuo, niin otetaan tuo pois. Tuossa on tuo imusarja hehkukiva. 3 hehkulla tää vehe. Siellä on siis hehkuvastus, eli se lämmittää imuilmaa tuo vastus tuolla. Sitten sillä on hehkutulpat vielä sylinterikohtaisesti, niin on hehkua kyllä tässä vehkeessä. Tuolle. Jos se lähtisi näin täältä pois. On vähän ruosteessa tuolla tuo istukka. Kunhan tämä ei ole semmonen vesitiivistysjuttu sitten. Voi ei, se on vesipesä tulee tuonne. Ihan täynnä tuommoista ruostekalakkikiveä. Elikkä vesi tulee noittiin suuteholokki, niin kuin valametissä. Katsotaan lähteekö tuossa joku avainkanta tuo, että lähteekö tämä istukka tästä pois. Kun ei särkis tuota. Kyllä sillä joku tiiviste on tuolla välissä. Tämä se on killeri tää Pakkerilasta. Ja tuolla on tosiaan liima. Tuo on patu ihan moottori joku liima tuonne. Se pitää lämmittää. Pitää lämmäyttää. Tietenkin minä tein nyt emään mokaan, kun minä nämä irrotin, mutta tuo on tommonen niinku kuminen liima tuossa, niin uskon, että se on vaan, se pitää uusia siihen. Loctite 598 pyöräytetään siihen uusi. Kun se on niin paljon ryönnää täynnä, että on pakko tuo ryönnä saa sitä kaavittua pois. Ei samperi, se lähde irti. Tosiaan tuo suutiholokki nyt ei aivan heti irronnut, niin mä vetäisin tuolla isolla töhöllä siihen nyt vähän lämpöä enempi tuo. Lähtisiköhän nuo hehkut tuosta pois? Mitähän karvaa tuo on? No, pyöripä nyt. Sen verran paskaa tuolla mutterin välissä. Nämä on siis uudet nämä hehkutulpat täällä. Näitä ei tarvitse vaihtaa. Tuommoiset lankahehkut kai ne on. Elikkä tirvastaa vaan nytten tuohon suuttimen holokkiin ja holokin ympärillä vähän lämpöä, antaa se sitten jäähtyä. Laitetaan sitten tuolta tonne irrotusöljyä, jos se sinne pohjakierteeseen menisi, niin tämmöisiä vinkkejä sain. Kyselin tuossa yhdestä WhatsApp-ryhmästä, niin sitä voisi kokeilla seuraavaksi. Se on kun lämpöväkivalta ja tämmönen auttaa tuon.
Se minun pikkunen kaasutöhö, niin on niin iso määrä rautaa, että se ei jaksa sitten lämmöä. Vejetään vähän riskillä. Ei sen punahehkuun tarvitse mennä. Ei enempää. Ei enempää. Nyt se on. Heti on kuumempi kuin tuolla pikkutöhö. Sitten riskillä sinne vähän tätä MOS 2-öljyä. Ovi auki. Hirviä haju. Lakka on melkoinen yliääntynyt tämä jo. Liikkuuko se vai? Pyöriikö tyhjää? Tätä ei saattaisikaan pois. Kyllä on huonossa kunnossa tämä. Hei, se pyörähti. Se pyörähti. Nyt se lähti irti. Tai sitten se katkesi. Katkesko? Se on täynnä tommoista niinku ruostemujua. Mujua tuo pesä. Tommosia sormenkynnen kokoisia ruostekokkareita. Siellä on työmaa puhistaa. Eikä tämmöstä ruostemujua. Nuolat. Nyt kun ei oo kannen mutterille sanottu avausjärjestystä, kirja vaan sanoo, että aukaise kansi. Poistamalla nämä mutterit ja nosta se kansi poikki. Valametissahan kannen avausjärjestys oli sama kuin kirintäjärjestys. Nyt kun sitä ohjetta ei ole annettu, niin mä nyt aukasen siinä päinvastaisessa järjestyksessä. Eli aloitan näistä ulkokulmista 8, 7, 6, 5. Tässä ei kovin montaa esineitä ole. Eli 8 kappaletta. 3 vartin tuo avain. Kestää rääkälläkin avata. Miten on näin tiukkaa vedetty? Ei mahdotonta. Putki, missä on putki? Nyt on kyllä vähän niinku ylikiristetty näitä muttereita. On kyllä pikkusen liian tiukkaan kiristetty. Se oli siitä ja seuraava tuosta. Mutta otattu keinu pois. Miksi en minä sitä hoksannut tuosta ajossa? Keinu pois. 17.
Siinä on keino. Löydäs. Ne on lämpimiä nämä mutterit. Lämmitin töhöllä kantta, niitä on vieläkin vähän lämmin. Kauttaalta lämpästämään kanssa. Tääkin päästään varmaan venttiili hiunta hommiin. Mä paan nyt numerot näihin venttiilin nostajiin täältä keulasta päin. Käsi 1, 2, 3, 4. En tiedä onko merkitystä, mutta pannaan nyt numero. En tiedä minkälaiset maljat siellä sitten on vielä, mutta pitkät on tanko. Ne on 30 senttiä pitkät, ja ne mahuu edes tänne pussiin. Tuolta tuli joku lunssi, eli ne on erilaisia vielä keskenään nämä tankot. Keskellä on tommoset lunssit, paksunnos. Ja reunassa ei oo. Olipa hyvä, että panin numerot. Niillä oli Oulaisissa tuossa 1 vuosi, niin 2-pitoisen tämmösen Z-kannin kanneirrotus ja asennus tai kannevaihto. Oli semmonen työnäytös. Kyllä ne päivän sitä siinä vaihtoi sitä kantta. Sain se vissiin käymään sitten joskus iltasella se koneen siitä. Ne vaihtoi jonkun toisen kanneen siihen. Siinä oli monta tekijää siinä. Mutta kyllä kai se kansi oli jo valmiiksi kotona irroteltu, että se ei ole tiukas. Mutta millä me saadaan tämä tästä nyt pois? Täältä pultin kannasta. Ei miink. Joo, on tiukka. Eikö muka nouse? Pitääkö se moottorin norsu ottaa roikku? Pannaan tää moottorinosturi tähän ja kokeillaan tällä. Nyt sehän lähtee heti. Hethän se nousee. Siinäpä meillä on kansiloinen. On pikkusen ruosteessa sylinteriputki. Siinä on vesi silloin mennyt tonne putkeen. Saanko me tämän kannen tiivistä tältä pois? Se torissa on vuosilukujen mukaan niin sylinteriputkien muoto vaihtunut 3 kertaa. Lukee tuolla kirjassa, siellä on annettu ihan siis sarjanumero perusteisesti, milloin on vaihtunut, tai moottorin runkonumeron perusteella, milloin on vaihtunut sylinteriputki. Ja kannen tiivistäkin kuulemma vaihtuu aina sen putken mukaan. Se mitä nyt myyvään, mä epäilen, että on vain yhtä putkea ja sitten oli 2 eri kannen tiivistettä myynnissä. Tuo kun saisi tuota nousee pois, niin saisi tuon röyhelön siitä. Tää on vissiin ihan massatiivistä, täällä ei oo kuparin. Siinä on liekkirengas. Tuolla on siis tosiaan tulee pohjakuparit tätä istukkaa vasten ja sitten tämä Bruutta
kierretään toisella kuparilla sitten tänne istukan pohjaan. Tämä on sitten myös vesitiivistetty tuonne sylinterille. En tiedä, onko nämä vuotanut jo sitten tuonne sylttyyn nämä. Ja sitten tänne, mikä lähti kokonaisena pakettina poikki. Tämä lähtee nyt ruuvipenkissä irti. Niin tämä neliölaippakin, se on vain ruostunut kiinni. On se lähti se irti. Tällä neliölaipalla saadaan sitten joku moottoriliima 598 Loctite sitten läntättyä vaan tonne kartioonsa tuonne. Siellä on mahtava määrä ruostetta. Katsotaanpa nuo venttiilin syvyydet tuosta. Tällä kirjassa on sanottu, että venttiili minimissään 1,9 milliä, maksimissaan 2,3 milliä on syvyydet. Ne on annettu tuolla ne tiedot. Tuosta nyt näkee heti tästä kannesta, että nuo ainakin on syvällä nuo. Tuo näyttää ehkä olevan pinnemmassa tuolla. Tai onko nämä keskimmäiset ne pakoventtiilit. Tämä on vissiin tämä Setorikin vähän samantyyppinen kuin tuo Perkins, eli tämmöinen kammiokone. Tuo tulee siis polttoaine tuota pikkureiästä tänne sylinteriin, hehkut tulee tänne kammioon ja pruutta puottaa tätä yläpuolta tänne kammioon sen polttoaineen. Tämä vähän samantyyppinen kammiokone kuin Perkins. Tästä tämmöinen raaka mittaus, 2,5 milliä näytti, että olisi tuokin jopa syvällä. 2,5-3 milliä, eli tuokin on painanut aika syvällä. Ei se ollutkaan pinnassa. 2,9 milliä. On ne aika syvän näköistä nämä venttiilit. 3,5 milliä. Tuo näkyykin, että on painanut tosi syvällä. 3,2 milliä tältä reunalta. Pikkuinen mittaepävarmuus. Eli ne on ylärajan yli mennyt nekin. Tuosta kuulevan plaanikonneella vettää siivun poikkeen, niin ei tarvitse näille tehdä mitään, mutta kun ostaa uudet venttiililautaset ja hiionen vanhoihin istukkapessiin. Monet tekee niin. Tai ne ei ota venttiileitä ollenkaan pois, ne vettää plaanilla vaan tuosta. En tiedä mikä olisi semmoinen kustannustehokas ratkaisu. Tosiaan tämä kakkosen pytty, tuolla vaan tipahti sitä ryönnää tuolta kanneirrotuksessa. Tuo on kuivan näköinen. Mutta tämä ykkönen on taas sitten kauttaaltaan pintaruosteessa. Se on jännä, että minkä takia se minun ajaminen ei ole ruostetta hangannut pois. Onko se niin väliä tuo pytty, puuttuuko sillä männänrenkaatkin tuolta männästä? Se on täysin mahdollista. Sitten kun mä kokkelen sormella tuossa, missä on tuo ruosteen ja mustan raja, niin tässä on luokkaa, vähän valehtelen nyt, mutta siinä on 0,5 millin pykää. Männänrengas on tuohon pysähtynyt. Eli on se aika väliä tuo pytty. Ja sitten kun siinä venttilin työtangossa oli tosiaan ne paksunnukset, niin se on se puolipuristimen hahlo. Sen takia on se pykälä siinä venttiilin nostajassa, siinä tangossa. Tuo puolipuristi kun liikkuu, niin tuolla tuo hahlo liikkuu ja vääntää sitä venttiilin työtangoa. Kansilla on yllättävän painava, se on tuokin vaikka noin pikkuinen kansi. Tosiaan tässä tämä hehkun istukat, mikin varmaan pitää nyt ottaa irti. Otin tästä pois tämän samantyyppisen mutterimallisen lukkolevyn, kuten on nämä Suutin lukkolevyt, pyörimisen esto. Ja sitten tässäkin on semmoinen moottoriliimalla tehty tiivistä. Nämä hehkujenkin istukat menee vesitilan läpi ja ne on jäähytettyjä. Nuo pitää yrittää pyörittää irti. Varmasti on kuule lujassa. Pitää lämmittää, panna kansi tuonne lohkon päälle paikalle ja kokkelevan pyöräyttää pois. Näitä sai uutena näitä suuttimen ja hehkun istukoita. Hehkun istukoita oli jopa 3 eri mallia. Eli tuo pitää saa irti ja verrata siellä nettikaupan kuvaan, että tulee samanlainen. Ei ne ollut jotain 5, 6, 10 euroa kappale, että ne ei onneksi pahoja. Kyllä se on niinku tippukivi luola tuo kansi, eli kyllä siellä
On kuule ruosta. Ei muuta kuin vaan nytten painepesurilla pesemään ja sitten sitruunahappo liotukseen. Tai jostakinhan se tuo metalli on lähtenyt irti, eli kyllä tämä on ohentunut tämä kansi sisäpuolelta kuule melko rajuusti. Vaikka ei saa kameraan tuo miten karun näköinen tuo. Sillä kun kesällä ajeltiin Dextan kanssa siellä Setonristien perässä siellä Ristijärvellä ja Hyrynsalmella, niin Hyryn torilla itse asiassa juteltiin moottoreista ja kansista, niin kyllä siellä varoiteltiin tuosta ruosteongelmasta, että ne on monasti ruosteisia, kun on kirkkaalla veellä ajeltu ennen menemään, kun ei ollut glykooleita olemassa, niin ne on sitten tuon näköisiä. Harmi, kun se uusi kansi on niin arvokas, niin ei voi suoraan semmoista ostaa. Muuten ostaisin uuden kannen, jos se olisi vain 300 € esimerkiksi. Se on siinä, ei muuta kuin painepesuri pesu sille irtoryönä poikkeen ja sitten vaan sitruunahappo likkoomaan ja sitten katsotaan viikon liotuksella, että miltä se näyttää. Se vesi pitää vaihtaa, kun se rupeaa kiteytymään se sitruunahappo. Se pitää 3 päivää, sitten pitää vaihtaa uusi happosi. Tuossa on package. Setoriin tuli yksi osa yhdeltä YouTuben katsojalta ja se oli Jyväskylän eteläpuolelta. En sano sen tarkemmin, niin tuli tänään postissa tommonen laatikko. Siellä on kuule hihnapyörä sinne kampiakseli etupää. Ehjä hihnapyörä. Ei oo halaki. Kiitos vaan lähettäjälle. Ei tarvitse ruveta korjaamaan tuota vanhaa halennutta hihnapyörää. Kun tuo vanha on kuitenkin noin isosti halaki, niin aika isotöinen lähteä tuosta täyttelemään. Ja minun pikkunen sorvi, tää mahtuu pyöriin mulla kyllä sorvissa, mutta sitä kiinnike vaan tuonne ja sitten sorvissa yrittää silotella sitä, mutta isotöinen homma. Helpompi vaihtaa ehjä tilalle. Ei muuta kuin vielä kerran kiitoksia lähettäjälle. Jes, se tulee tarpeeseen. Sitten. Pikkusen sitä vesipumpusta, niin minä avasin sen hihnapyörän tuosta poikkeen. Niin tämä oli glykoolista märkä tämä uusi Stefa. Siellä on uusi korjaussarja, uudet pultitkin on tuolla. Niin se vuotaa tänne asti, vaikka tuo juorureikä on jossakin täällä aika juuressa, niin se silti täältä asti vuotaa glykoolia pellolle. Tää pitää purkaa, että miksi se vuotaa. Ja se on vähän väliäkin tuo akseli, että miksi se on väliä siellä. Tuo pitää purkaa tuo vesipumppu. Mä yritin aukaista tätä hihnapyörää. Tällähän säädetään sitä hihnan kireyttä, kun supistetaan tai levennetään, kuten kommenteissa kerrottiin. Tästä on hävinnyt se jousi ja lukituspanta ja tuo kierre on paskottu ihan kokonaan sitä pilalle. Tai en mä saanut tätä vielä auki. Tää voi olla, että tämä ei enää ole elossa oleva tämä. On se niin rikki. Tämän kun vielä löytäisi ehjänä jostakin tai hihnapyörän. Helpottaisi paljon. Sitten pitää tuhlata lisää kaasua ja lämmittää lisää. Vaikka punahehkuu jossakin villan seassa, jos tämä ei rupea löytymään mistään. Tuo on tiukassa. Yritin sitä jo avata tuossa, mutta se ei vielä onnistunut. Nyt kun mä rupean kantta pesemään ja liottelemaan sitruunahapossa, niin sen aikana nyt rupeaa sitten purkamaan tätä moottoria eteenpäin. Pitää opiskella lisää vielä tietenkin. Eli miten syöttöpumppu otetaan pois, sitten se nokka-akselin löyhäys sieltä ja kampiakselin poisto, mäntien poisto, öljysuodattimet tuolta. Niin niitä rupeaa tekemään sitten seuraavana. Se on ihan sillä aikaa hyvä liotella sitä kantta sitten ja katsotaan sitten miten masentaa tuo sylinterilohko, kun aukaistaan ja otetaan putket poikkeen, miten se on syöpynyt, ruostunut pilalle. Joutuuko tässä ehtimään vielä uutta ehjää lohkoa, sitähän me ei vielä tiedetä. Mutta pahasti on siis nestettä valunut ykköspyttyyn, kun se on noin ruosteessa. Ja se, että mistä se on valunut, niin olisi kiva se syy sinne löytää. Kohtuu nätti on vaan tuo pinta tossa. Ei mitään, heittäkää taas kovasti kommenttia ja palataan Setorin kanssa astialle, kun ruvetaan purkaa tuo sylinterilohko alakertaa auki. Siellä on nyt niitä raskaita osia tulee siellä, niin katsotaan minkälainen taikinointi siitä tulee. Ciao moro.